Kuvat video. Se lopuksi. Vittu mitä vanha biisi. Me oltiin ihan sussulla, sit siinä oli kans toi vittu missä on joku vittu Markus ja Anni. Siihen tuli fruittari ja pissis. Huijaa, mitä sä teet? Mun saappat oli tulessa. Kumpparit. Kumpparit oli tulessa. Kumpparit oli tulessa. Vittu, mitä nyt kortit by the way. Räkää. Sitä löytyy kyllä. Mikä ollaan takaa? Jokeri. Laulaa sun kalja jäätyy kohta. Ja sit kun Juhani ja Liisi, Matti, joulupukki, kakara. Mene sinne päin. Tonttu, pieni tonttu, nusaistiin alulle. Ja vittu Mutyä tekee Grove Armadan biisissä. Ja tää loppuu tää kuvaus. Painat siitä. Paina! Ei tää No lopu. paina sit. Paina.